Sokra-koordinaatiohanke järjestää. Eli otsikkona on lainsäädännöstä tukea osallisuuteen. Ja Sokra-koordinaatio on sosiaalisen osallisuuden edistämisen koordinaatiohanke, ja me koordinoimme toimintalinja 5 hankkeita. Ja tavoitteenahan on osallisuuden edistäminen ja köyhyyden torjunta ja luoda polkuja kaikissa heikoimmassa työmarkkinassa asemassa olevien työllistämiseen. Ja meillä on täällä paikalla salissa yleisöä ja sitten videon välityksellä tätä voi seurata nyt ja sitten tulevaisuudessa. Meidän aluekoordinaattorit Sokrasta, joita paikalla on Tytti, Veera ja Tanja, ja sitten Sakari ehkä nytten meidän Diakin osahanketta täällä edustaa, niin ovat kertoneet meille, että paljon on ollut kiinnostusta tähän seminaariin, ja tätä myös seurataan nytten paljon videon välityksellä. Ja tosiaan tätä on mahdollisuus sitten näitä hyviä puheenvuoroja seurata sitten pitemmänkin aikaa. Me ollaan kysytty meidän kehittämishanke väeltä, että minkälaista apua he toivovat meiltä, ja yksi, joka nousi niin kuin tosi merkittäväksi, oli se, että toivottaisiin lainsäädännöstä tietoa, työ- ja sosiaalilainsäädännöstä, jotka vaikuttavat tähän meidän hankkeeseen ja sitä kautta erityisesti näihin kehittämishankkeisiin, joita on menossa ympäri maata. Ja myös toivottiin sosiaalisesta kuntoutuksesta tietoa ja tukea. Ja meillä oli SOSKU-hankkeen kanssa, joka on iso tällainen valtakunnallinen hanke tässä toimintalinja 5, yhteinen seminaari Jyväskylässä. Ja siinä kysyttiin sen seminaarin yhteydessä ihmisiltä, osallistujilta tästä sosiaalisesta kuntoutuksesta. Ja siitä Tania ja Anna-Mari on sitten kasannut koosteen, josta Lea sitten kertoo vähän myöhemmin, että mistä se kooste löytyy meidän verkkosivuilta. Ja samaten olemme kasanneet tänne www.thl.fi/sokra-sivulle tietoa lainsäädännöstä, että se on jo nyt katsottavissa tällä hetkellä siellä. Ja lainsäädäntöhän mehän lähdetään siitä, että se on ihmisiä varten, turvaa meille kaikille hyvän elämän. Ja tässä seminaarissa aamupäivällä katsomme vähän lainsäädännön nykytilaa ja mahdollisia niitä muutamia, mitä on tulevaisuudessa tulossa, mutta keskitytään nykypäivään, että mitkä sosiaali- ja työllisyyslainsäädännössä koskettavat erityisesti toimintalinja 5 ihmisiä. Ja iltapäivällä tarkastellaan asiaa ihmisten kautta, että miten muutokset tai miten tämä lainsäädäntö vaikuttaa ihmisiin, mitä pitäisi tehdä osallisuuden lisäämiseksi ja mitkä ovat ihmisten mahdollisuudet vaikuttaa omaan elämäänsä. Ja näitä me pohditaan sitten yhdessä, kuulemme puheenvuoroja ja on keskusteluja ja sitten yleisö voi osallistua ilman muuta mukaan. Meillä on tällaiset heittomikit, mitä me nyt testaamme ekan kerran, että älkää ihmetelkö, jos pallo lentää sitten. Mutta nyt kutsun tänne Evelina Pöyhösen, joka tulee alustamaan meille osallisuus- ja sosiaalilainsäädännön uudistukset STM:stä. Tervetuloa Evelina, ja puheenvuorosi jälkeen hän varmaan voi sinulle esittää suoraan kysymyksiä.